Tervetuloa E-Studion 3. jaksoon ja tänään meillä on Kajaanissa. Meillä on aika hieno neukkari tänne saatu. Ja ketäs meillä on tänään vieraana? Ja no, meillähän on täällä vieraana 2 ammattikorkeakouluopettajaa, eli minä ja Jani. Eli mä oon Janus Pitkänen, toimin täällä Kajaanin ammattikorkeakoulussa lehtorina ja ehkä voisi sanoa, että näin maallikon termein opettaja on varmaan semmoinen helpommin käsiteltävä niin kuin nimike, että opettajan tehtäviä täällä teen niin kuin kolleganikin. Joo, ja Jani Vattula, toinen eSport Business-koulutuksen tuntiopettajista. Ja samoja hommia pitkälti kuin Janus, vähän eri twistillä ehkä. Mahtavaa, että olette tullut meidän vieraaksi. Mä oon Taneli Ronkainen, E-Studion toinen hosteista ja tässä vieressä on Janne Airaksinen ja tuttu duo. Tuttu duo. Haluatko ennen aloittaa jollain kuumottavalla kyssärillä heti alkuun? Joo, te puhuitte teidän tästä niin kuin aidon oikean elämän nimistä, aliaksista, mutta mua kiinnostaa aina nuo pelipuolen nimimerkit. Januksellani Jaukko on ehkä suht silleen Joo. self-explanatory. Niin, semmoinen, en tiedä onko, en varmaan kansainvälisesti kauhean tunnettu, mutta ainakin kansallisesti joku on joskus niinku selityksenä, että mitä se tarkoittaa, mutta sitten Janilla... Mistä se on peräisin? Niin, totta niin, se, niin kyllä. Siinä, mutta sitten Janilla toi Pidgin, ja se on mulla herättänyt ihmetystä, tai siis mietintää, että mikä sen niinku alkuperä on. Se on silloin aikoinaan, kun mä olin vielä nuori, niin käytiin laneilla paljon. Eli totta kai mentiin porukalla. Meillä se oli semmoista toimintaa, että varattiin seurakunnalta leirikeskus ja mentiin sinne sitten lanittaa. Ja olisiko oltu jotain 16 kesäisiä ja hakattiin, silloin pelattiin Call of Duty 2 pelattiin aika paljon. CS oli se toinen peli, mutta me oltiin jostain syystä CS-vihaajia, silloin ei pelattu sitä niin paljon. Mutta pelattiin kodia ja siinä kävi sitten silleen, että otin servulla niin paljon turpaa, että joku sanoi mua rauhan kyyhkyksi. Ja sitten vähän aikaa mulla oli sitten nikkinä oli se kyyhky ja sitten mulla oli yksi belgialainen kaveri, joka kysyi, että mitä tää tarkoittaa. On niin omituinen sana, kun sanoo y-kirjaimia näin. Sitten mä sanoin, että no se on niinku se lintu, se lentävä tämä pulu. Niin sitten se oli silleen, että pitkin. Ja sitten mä olin silleen, että hei, toi on itse asiassa parempi. Kansainvälistä termiä. Mut siitä se sitten jäi, se on ollut ihan hauska. Erittäin hyvä. Koska se se lähti siitä, kun olin huono videopeleissä. Niin, no ihan hyvä startti. Mutta musta tuntuu, että se sopii se nikki sulle. Ei sen takia, että sä oot huono videopeleissä. Tulevat, no joo. Ja rauhallisuutta tarvitaan aina, eli rauhallinen vähän on hyvä niin, siis. Se on enemmänkin ehkä hyve. Joo, just näin. Se on ollut. Just näin. Sitten Hei, saanko ottaa vielä jatkoa? Anna vaan. No mä eilen pohdin kysymyksiä ja mä sain ulkoista apua tähän, niin olisi hienoa kuulla teiltä, että mitä e-sports tarkoittaa teidän mielestänne? Meille vai ylipäätään? No mikä teidän mielestä on se niinku e-sportsin määritelmä? Koska voi olla myös uusia katsojia, jotka on sitä, että mikä ihme tää on tää e-urheilu. Miten te selittäisitte, jos tulisi vaikka mun mummo vastaan, niin se olisi se, että mikä ihme juttu tää on? Joo. No, me ollaan Janin kanssa näitä mietitty monesti ja lanseerattu jopa sellainen oma kuin e-murheilu. Kaikki ei aina suju. Ja sitten ollaan e-murheiltu menemään, mutta itselleni ainakin e-urheilu on siis ihan niinku videopelien kilpailullista pelaamista. Eli on tämmöinen joku turnaus tai niinku jos katsot jotain urheilua muutakin, niin joku liiga, joku turnaus, ystävyysottelu, ihan sama mikä. Mutta se, että siinä on niinku pelaajia, jotka pelaa toisiaan vastaan, niin siitä tulee semmoinen kilpailullinen asetelma ja tää on tämmöisen videopeliympäristössä. Ei se sen ainakaan itselleni sen kummempaa, niinku mikä se on se, ihan se perusidea siinä hommassa. Kyllä mäkin olen monta keskustelua käynyt ihmisten kanssa, jotka ei tiedä mitä se on ja varsinkin sitten vanhemmat sukupolvet saattaa olla vähän silleen, että vieroksuu sitä, että mitä tämmöistä jaskaripelin pelaamista ja siellä on muuta ihmisiä, mutta sitten tavallaan on hyvä niin etsiä niitä lähtökohtia tai vertailukohtia semmoisista asioista, mitä niin kuin esim. Vanhemmat ihmiset ymmärtää. Et ne ymmärtää vaikka ralliautoilun. Ja siitä oli aikanaan semmoinen keskustelu, että no onko se nyt urheilua, no se on moottoriurheilua, mutta niin siinäkin on sitten isona elementtinä just se, että niin kuin, kuinka sä hallitset
sen tavallaan sun työkalun, mikä on se auto, sulla pitää olla refleksit ja reaktiot kunnossa ja kaikki tämmönen, se on niinku sitä. Ja sitten taas toinen tämmönen hyvin pitkällä historiassa ollut kilpapeli kuin shakki. Sehän on sitten taas sitä strategista miettimistä ja taktikointia ja tätä. Niin e-urheilu vähän niinku yhdistää tämmöisiä elementtejä. Että se väline siinä vaan on se tietokone ja se peli on yleensä sitten joku nopeatempoinen tai strateginen peli, mutta ne on niinku ne elementit, mitkä tekee siitä sen urheilun. Joo. Just näin. Eli aika moni mieltää niinku liikunnan ja urheilun samaksi asiaksi, joka yleisesti ottaen ei näin kuitenkaan niinku riippuu miten urheilua määritellään, mutta akateemisten urheilumääritteiden perusteella niin urheilussahan on paljon muutakin kuin liikunta. Että just se, että totta kai istuminen tappaa ja on hyvä, että ihminen liikkuu ja sen takia luulen, että moni vanhempi ihminen ei miellä niinku tätä urheiluksi, koska siinä ei ole semmoisia niinku karkeamotorisia liikkeitä. Niin kuin näkyvästi jotain. Niin, siinä itse pelisuorituksessa, että hän näet, niin jengi vaan istuu siellä. Että sehän on niinku toisaalta verrattavissa ihan niinku tavalliseen niinku toimistotyöhön. Että kyllä. Toi on ihan niinku jännä pointti, mitä ei ole ihan hirveästi en ole kuullut, että niinku liikunta ja urheilu ei välttämättä tarkoita ihan sitä samaa, että niissä on eri niinku... Monelle se tarkoittaa, mutta niin, kyllä. Riippuu miten urheilua määritellään, mutta sillä on ihan akateemiset määrittelyt urheilullekin, niin urheilu istuu sinne aika moneen. Ja just sen takia me puhutaan elektronisesta urheilusta eikä yritetäkään puhua urheilusta. Niin, ei mennä sinne keihääheittäjien ja kilpajuoksijoiden tontille, vaan se on ihan eri asia. Jep, kyllä. Ja moni tietysti pelaaja haluaa, että se kutsutaan kilpapelaamiseksi. Sitähän se on myöskin. Ei se, mä sitten sano, ettei se sitä olisi, mutta se on myös hyvä termi sille. Urheilu on otettu tähän myöskin varmaan, tämä on mun ymmärrys tästä aiheesta, mutta se on helppo mieltää urheiluksi myös sen takia, että se voi siirtää urheiluverotuksen piiriin sitten. Ja tällaiset sen takia, että se on urheilu, se ei ole millään harmaalla alueella, että tämä nyt on vaan jotain vasta. Kun siihen saadaan vaikka urheilutermi tai joku tämmöinen, niin se ilmiö muuttuu monella eri tapaa niin kuin helpommin käsiteltäväksi. On se sitten lakitekniset asiat tai tämmöistä, niin kyllä, just näin. Joo. Ja varmaan tosi paljon helpompi luokitella joka paikassa. Joo. Siinä on se joku termistö. No miten sitten, jos mennään vähän niin kuin teidän historiaan, niin miten te olette eksynyt niin kuin pelimaailmaan? Jos vaikka Jani aloittaa. Mistä sun niin kuin pelaaminen on alkanut? No se alkoi ihan ensimmäisenä siitä, kun olin joskus Penskana serkkupojilla käymässä ja siellä oli hommattu pleikkari ja ne pelasi semmoista huikeata peliä kuin Red Alert PlayStationilla, mikä on niinku aika pyhää häväistä. Joo, eli sehän on strategiapeli ja tietokoneella sitä on paljon kivempi pelata, mutta se oli silloin niinku, sitä pelattiin mitä oli saatavilla ja sitten meikä vinku porukoilta joululahjaksi tai en mä muista oliko se synttärilahja, mutta saipa kuitenkin itselleni samanlaisen, eli se oli mun ensimmäinen peli sitten. Ja sieltä se oikeastaan lähti ja oikeastaan pelit on ollut koko elämän silleen läsnä, että aina on pitänyt ostaa se uusin pleikkari tai Xboxin ja kyllä sitä on niin silleen tullut pelattua ihan herranjestas 25 vuotta ainakin. Silleen ja sitten e-sportsiin eksyin siinä vaiheessa kun enemmän siirtyi tuonne tietokonepelaamiseen ja sitten tuli Dotan 2 beta tuli joskus ja kaveri giftasi sen mulle Steamissa kun silloin oli niitä jengi möi niitä beta-avaimia isolla rahalla, kun se oli niin haluttu se peli silloin. Ja Valve Randomilla antoi niitä niin kuin ne aina mysteerisesti tekee. Niin kaveri sitten antoi mulle sen beta-avaimen ja mä en edes pelannut Dotaa silloin, mutta se oli vaan silleen, että koetapas tätä. Niistä mä koetin sitä ja sitten niin 1500 tuntia meni silleen naps. Eli häntä voi syyttää tai... Joo, siitä tuli tää e-sport-koukutus sitten kyllä. Että tuli seurattua sitten Internationalit ensimmäiset 4 varmaan silleen niin kuin minuutin tarkkuilla kaikki pelit. Silleen. Joo, mä sain mullakin alkoi konsolipelaamisella, koska 91 jouluna sain Sega Mega Driven mun vanhemmilta joululahjaksi. Siinä tuli se oli Sonic 1, tuli siinä mukana. Se oli semmoinen joku bundle-paketti ilmeisesti, ainakin tämmöinen muistikuva mulla on, mutta eihän siihen aikamoisia valemuistoja, mutta se oli joka tapauksessa, mulla on vieläkin se himassa. Se sama konsoli ja se sama peli, ne molemmat löytyy vielä ja ne toimii, on testattu ja
Sitä sitten Segaa pelasin aika paljon. Meillä oli kyllä tietokoneetkin kotona jo silloin, mutta ei tullut, niissä oli jotain golfia tai vanhemmat käytti niitä lähinnä ehkä niinku työntekoa tai tällaiseen, että se ei ollut varsinaisesti mitään semmoisia pelikoneita, mutta oli niissä aina jotain pelejä sitten. Ja sitten jossain vaiheessa, kun mä täyttänyt 12 tai vähän ennen sitä, niin Lappeenrannasta on kotoisin, niin siellä oli semmoinen Saimaa Internet Corner, rip in peace, koska sitähän nyt ei enää ollut moneen vuoteen. Mutta se oli silloin, kun internetti rupesi yleistymään, mutta ei kaikilla ollut vielä kotona, niin sinne pystyi menemään. Siellä oli semmoisia koneita, aika surkeita koneita, ei niissä mitään näytöohjaimia kunnollisia ollut tämmöisiä, mutta joku vähän vanhempi tyyppi silloin siihen aikaan keksi, että näihin voisi asentaa vaikka Counter-Strikeen, eli se on niinku silloin oli Half-Life ja se oli niitä ekoja versioita Counter-Strikeista, varmaan jotain beta 7, no ei se nyt ollut ihan eka, mutta niin sen alkuperäisen CS niinku betaa, että se ei ollut vielä kokonaan julkaistu peli. Niin joku oli sitten asentanut ne koneet täyteen ja joku oli sitten keksinyt, että näitä voi mennä tänne pelaa. Ja mun kaveri koulusta sanoi, että joku sen kaveri oli vienyt sen pelaa, että 10 markkaa maksaa tunti viikonloppuna. Niin sitten polettiin jostain sieltä kaupunkilaitamilta keskustaa ja annettiin 20 omistajalle ja mentiin istumaan ja joku laittoi pelit pyörimään siinä. Ja ihan semmoisella suttugrafiikalla niitä mätettiin, mutta oli ihan hauskaa. Ei siinä mitään. Siitä se koukku varmaan lähti sitten ja sitten piti olla kohta jo PC kotonakin ja sitten siihen ostettiin Half-Lifeit ja CS:t ja jollain rupumodemilla sitä aluksi pelattiin, mutta sitten internetti rupesi vähän yleistyä semmoinen niin kuin laajakaista yhteydet, sitten saatiin kotiinkin semmoinen ja siitä vaan niinku. Tää on tämmöistä 2000-luvun alkua. Meillekin taisi tulla ensimmäinen laajakaista 2002. Joo. Ja sit pääsi pelaamaan Runescapea nopealla. Me pelattiin kanssa Runescapea, sitä alkuperäistä joo, se oli kyllä. Niin ykköstä vai? Niin, tai siis se mikä, se oli silloin se nettisellainen peli. Silloin ei ollut mitään muuta kuin Runescapea. En mä tiedä mikä versio. Oli olemassa myös klassikki, mikä oli sellainen 2D grafiikoilla semmoinen, se ihan kämmäinen versio. No juu, sitä mä mietin. Mä en siis itse pelannut, mutta niinku serkkupoikien kautta niin ne pelas vielä niinku sitä just. Juu. Ja siis nykyään, onko se nykyään sitten Runescape Classic on se mitä pelattiin silloin? Vai onko se old school Runescape? Joo, old school. No sitä just nimenomaan, sitä. Mutta siitä oli vielä sit yksi. Okei, sitä mä en oo pelannut. Sitä en oo pelannut. Joo, en mäkään, mutta niinku. Mä oon sitäkin kokeillut. Joo. Mut Jaukulla ainakin, en tiedä Janista, mutta Jaukulla ainakin jonkun verran kuitenkin no voiko sanoa ammattilais tai puoliammattilais? No ehkä semmoinen puoliammattilaisuus on ehkä lähempänä, ei missään nimessä ammattilaisuustaustaa, mutta no semmoista rahaa ei tullut pöytään hirveästi, mutta ehkä semmoista niinku, vähän matkusteltiin Suomen tasolla sitten eri turnauksia pelaamassa ja oli jotain laitesponsoreita ja juomasponsoreitakin sitten siinä kylässä, että sen verran olen päässyt maistamaan semmoista ns. Vähän jopa ison maailman meininkiä sitten. Toki se nyt oli silloin, se olisi nykyään pientä, mutta nyt se varsin olisi pientä sitten niin kuin se, että nykyään pyörii niin isot rahat tuolla jo kilpapelikentillä ja on niin paljon erilaisia sponsoreita ja joukkueitakin on nykyään niin paljon enemmän, että onhan se kasvanut tuo niin kuin. Mä vähän selasin Liquipedian kautta eilen niitä erinäisiä turnauksia, niin siis kyllähän sielläkin on ollut niinku, tunnettuja joukkoita ja vaikka niinku jos Suomi-skenestäkin puhutaan, niin ihan tunnettuja pelaajia. Et sen suhteen niinku aika hauska nähdä. Joo, jos HLTV-profiiliin käy katsoa sieltä tai joku yksi Assembly-turnaus olla, niin kyllä siellä joku ihan kova Suomi-stäkkikin kaatu. Mitä kaikki organisaatioita siinä sit niinku oli, mitä sä edustit vaikka? No Arctic oli varmaan se meidän niinku, siihen aikaan se tunnetun organisaatio, mutta sitä ennen East Gamersillä pelattiin ennen kuin mentiin sitten Arctickiin. Eli se oli semmoinen organisaatio. Sitä ennen oli semmoisia klaaneja ja semmoisia joukkueita, että oikeastaan varsinainen organisaatio, niin Arctic on ainut mitä mä oon niinku semmoisella organisaatiotasolla niinku ikinä edustanut. Joo. Muut on ollut sitten semmoisia stäkkejä tai muita. Mitä edelleenkin näkee kyllä, että onhan niitä hyvin pärjää jengit, millä ei vaikka ole mitään sponsoreita. On ja no Suomessa varsinkin. Niin, legendaarisesti. Kyllä. Mut siellä oli ollut aika isoja kuitenkin
niin kuin 10 vuoden takaa, vaikka kun oli jotain landtrekkejä ja muita assuja ja tällaisia, niin niissä oli suht isoja rahasummia kuitenkin. Ihan kohtalaisia. Tai niin kuin joitain tuhansia. Joo, kyllä. Ja nyt niin ollaan kuitenkin ehkä alemmalla tasolla. Mä luulen, että se mä en tiedä onko se siitä, että CS ei nyt enää ehkä pelata ihan niin paljon, on tullut muitakin pelejä. Et nyt on niinku, että CS:hän oli pitkään, että oli vaan CS. Sitten tuli CSGO, mikä yhdisti vähän niinku Sourcen ja niinku 1.6 pelaajia aikanaan. Ja sitten niinku CS oli taas se niinku numero 1. Olihan Dotat ja Lolit ja tämmöistä, totta kai onhan ne nyt niinku, mut Suomessa siis oli niinku, Suomihan on ollut CS-kansaa niinku aina. Että niinku, mä luulen, että oli, ja sitten oli paljon semmosia niinku harrastelijaporukoita, kaveriporukoita, ketkä halusi tähätä korkeammalle ja näin, mutta nyt siinä on käynyt joku semmoinen kato, että niitä joukkueita ei ole enää ihan niin paljon. Jos ei ole joukkueita, niin ei saa osallistua niihin turnauksiin, jolloin niitä ei kannata pitää, jolloin niissä on aika pienet palkintopotit, jos semmoisia edes niinku on. Jep, kyllä. Me ei saada katettua niitä palkintopottikustannuksia sille, että tulisi osallistujia. Me käytiin Landträkeillä, niin meillä oli jotkut tehopaikat ostettu siellä. Mä muista paljon se maksoi se viikonloppu sieltä tälleen, mutta Landträkeillä siihen aikaan, oliko 2013 vai 2014 vai milloin me käytiin siellä, niin pelaamassa sitä CSGOta siis silloin. Niin kyllä se oli melkein, mä sanoisin, että ei ihan täynnä ollut, mutta oli paljon lanittajia, siis tosi paljon. Olisiko oltu vielä Hakametsähallissa, missä me oltiin, jossain siellä Tampereen siellä. Joku niistä jääkiekkohalleista se oli siellä. Nykyään siellä on se Nokia-areena vissiin, missä ne pelaa ne kaikki pelit, mutta silloin oli Ilveksellä ja Tapparalla muistaakseni molemmilla. Kyllä. Mielenkiintoista historiaa. Miten sitten, nyt kun ollaan käyty vähän historiaa, niin miten ollaan päädytty tähän tilanteeseen, tähän paikkaan? Että jos Jani vaikka aloittaa, että mikä on niinku ollut koulutus ja miten on niinku päätynyt opettamaan e-sport-bisnestä tänne? Ehkä Janus voisi aloittaa, koska se menee nätimmiten koulutuksen alusta alkaen. No se voi olla oikein. Mennään sitten. Se on rakennettu tämmöistä niinku tarinankerrallista käyrää tähän. Joo. No, koulutustaustasta mähän on siis itsekin tradenomi, tai lukion käynyt silloin aikaisemmin ja sitten Lappeenrannassa hain kouluun. Sieltä on kotoisin siellä suurimman osa elämästäni asunut, niin siellä se oli hauska, me ollaan KAMK, niin silloin oli semmoinen kuin e-KAMK. Etelä-Karjalan ammattikorkeakoulu aikanaan, se oli niinku e-KAMK. Mutta silloin Kajaanin ammattikorkeakoulu oli muistaakseni Kajak, että niinku, tässä on käynyt näitä pieniä muutoksia. Niin sinne menin tradenomiksi, sen jälkeen menin pari vuotta töihin. Olin elektroniikkamyyjähommia, tein aika paljon sitten, niin kaikki muutkin me nörtit tykätään kaikesta elektroniikasta ja kaikesta tämmöisestä, niin se soljui luontevasti siihen. Ja olin töissä vähän aikaa, sitten hain maisterivaiheeseen yliopistoon sinne, samaan paikkaan Lappeenrannan teknilliseen yliopistoon ja sieltä valmistuin sitten ekonomiksi 2015. Sitten siitä menin taas töihin, olin vähän aikaa työttömänä, pelasin vähän videopelejä. Sitten ajattelin, että varmaan sitä töitä pitäisi tehdä, että saa sitä rahaa ja pystyy elämään. Että tämä videopelaaminen ei nyt sitten kuitenkaan ole se homma, mikä mut tässä todennäköisesti elättää. Niin 2017, mä olin muissa töissä vähän aikaa, mutta sitten kun kaveri vinkkasi 2017, että Seulin kautta, että on tämmöinen projektipäällikköhaku Kajaanin ammattikorkeakoulussa, että kehittää tämmöistä niinku e-urheiluun liittyvää niinku koulutusohjelmaa. Ja mä olin eka silleen, että aika mielenkiintoista, että joo, että pitäisiköhän, mutta sitten mä olin vähän kuitenkin skeptinen, niinku suomalainen ihminen on aina vähän vaatimaton tai tämmöinen. Mä olin, en mä kuitenkaan. No mutta jos mä nyt sit laitan, kun kaverit tsemppas mua sit siinä oli silleen, että eihän on just täydellinen tohon, että meet vaan tekee me tehdään hakemus ja mä näpyttelin sinne se hakemuksen tosta noin ja sitten oli silleen, että menkööt sinne ja sit se meni vähän aikaa ja sieltä tuli viesti, että ei löydetty vielä tarpeeksi hyviä hakijoita, että ollaan jatkettu tätä hakuaikaa. Sitten mä olin silleen, että oikeesti? No tehdäänpäs kunnolla ja sitten tein sitä vähän paremmin ja muokkasin sitä niin vähän paremman silleen, että kokeillaan tosissaan sitten, että jos tästä olisi jotain. Ja sitten siinä kävi niin, että mä olin siinä aikaisemmassa duunipaikassa, niin sitten mulle soitettiin, että haluatko tulla tänne haastatteluun, että olisi mahdollista
ja tuohon aikaan ja sitten Lappeenrannasta lähtee Kajaaniin jonnekin, niin se oli tuntui, että on kyllä aika pitkä matka mennä ja ajella ja kaveri asui Varkaudessa ja sitten Varkauteen ja sitten seuraavana päivänä tänne ja sitten kävi työhaastattelussa ja sitten vähän ennen juhannusta soitettiin, että ootko nyt oikeasti sitten tulossa töihin, jos sulle paikka täältä aukeaa. Mä sanoin, että joo, tuun. Okei, hyvä, no ei muuta kuin tervetuloa. Ja siitä on nyt yli 2017, kun mä oon täällä aloittanut, niin siitä on niin yli 7 vuotta siitä nyt sitten on. Ja sitten juhannukset tulee 7,5 vuotta. Aika nopeasti on aika tässä kyllä mennyt ja tosissaan sitten luotiin sitä koulutusohjelmaa täällä kaikkien niiden opettajien ja muiden kanssa sitten saatiin se käyntiin. Ja se on nähtävillä kaikilla tuolla meidän verkkosivuilla. Se on muuttunut hieman nyt siitä, mitä se oli silloin aikaisemmin, millaiseksi se on tehty, mutta niin kuin kaikki muukin asia niin elää ja kehittyy. Kyllä. Kehitys kehittyy. Niin ja se on hyvä. Niin, kyllä. Ja just voi painottaa sitä, että vaikka nyt joku sanoo, että olen niin kuin luonut tämän ohjelman, niin enhän siihen niin kuin, ei sitä yksi ihminen pysty tuollaista tekemään, että kyllä siinä on niin kuin monia muita ollut siinä, mutta ehkä se päätyyppi sitten siinä sitten ollut kuitenkin. Mutta se aloite niin kuin ihan alun perin tuli kuitenkin Kamkilta, että ne niin kuin oli kiinnostunut aloittaa tämmöisen. Kyllä. Täällä oli semmoinen yksi visionääri, jätetään nimiä mainitsematta, mutta niin, yksi visionääri täällä Kamkilla, ymmärtääkseni ei ole enää, mutta hänellähän oli muutenkin näitä niin kuin pelialan koulutuksia ja tällaisia, niin kuin mitä hän oli niin kuin visioinut ja ideoinut niin kuin aikaisemmin. Että Kamkilla on myös tunnettu näistä pelialan koulutuksista, eli pelin kehittäminen ja täällä jengi tekee pelejä. Ja siis tämä peliala niin kuin Kajaanissa ja Kamkilla niin kuin suhteessa on niin kuin aika iso, ottaa huomioon, aika pieni paikka, mutta niin kuin pelit sitten on niin kuin monille yhdistävä tekijä täällä. Niin hänen kynästään jostain ajatuksena lähtenyt, että kun ollaan pieni paikka, pitää kuitenkin saada niin kuin jotenkin vetovoimaa alueelle. No pelit on aika vetovoimainen juttu, jengi tykkää peleistä, haluaa pelata, haluaa tehdä pelejä. Niin se on joku on sitten keksitty, että hei, että lähdetään kokeilemaan tällaista. Joo. Niin Euroopan tuli sitten pelialan jälkeen vähän niin kuin, että hei, no mites tämmönen erikoistuminen. Ei ole missään muualla. Eikä Suomessa ole vielä tälläkään hetkellä sillä samalla tasolla ainakaan, mitä me täällä tehdään, mutta pieniä paloja on muuallakin. Että on niinkin huomannut, että kyllä tämä niinku ihan vetää. Mutta ehkä siinä se tarina tälleen niinku lyhykäisyydessä, niin Jani voi jatkaa tästä sitten. Joo. Mä itsehän muutin Kajaaniin just pelialalle, eli tulin opiskelemaan aikanaan. 2014 aloitin insinöörilinjalla, eli täällä on pelialaa 2 linjalla, on tradenomilinjaa ja sitten on inssilinjaa. Ja inssi on enemmän sitä ohjelmointipuoleen. Eli varsinaiselta koulutukseltani on ohjelmoija, tieto- ja viestintätekniikan insinööri. Ja ennen kuin mä valmistuin, niin mä päädyin jo vähän niin kuin Kamkille töihin. Eli meillä oli täällä silloin 2016, 17, 18, ne oli paljon erilaisia tämmöisiä kehityshankkeita, tehtiin niinku tämmöisiä NS-hyötypelejä, eli just virtuaalisovelluksia ja tämmöisiä mobiilisovelluksia ja muuta, esimerkiksi terveydenhuoltoon ja teollisuuteen ja muuhun tämmöiseen. Niin mä olin sit niissä hommissa pari vuotta valmistumisen jälkeen ja sitten samaan aikaan alkoi just tää e-sport-buumi. Eli kun korkeakouluthan tekee paljon erilaisia hankkeita sen peruskoulutuksen lisäksi, niin Kamkilla sitten oli tai käynnistyi just monta tämmöistä e-sport-hanketta tavallaan samoihin aikoihin. Siellä oli kaikkea niin kuin nuorisotoiminnan kehittämistä ja pelaajatutkimusta ja kaikkea muuta tämmöistä. Ja mä sitten sieppauduin vähän niin kuin niihin mukaan, koska siis aihe kiinnosti oman harrastuselämän pohjalta totta kai äärimmäisen paljon, niin mä sitten olin silleen, että mä haluan näihin hankkeisiin mukaan. Ja olin sitten näissä e-sport-hankkeissa jonkun aikaa ja pyöritettiin vähän aikaa semmoista kesäkoulua kuin Nordic e-sport Academy. Joo, sä olit siinä ihan ekassa mukana. Mä en ollut siinä ihan ekassa, että mä olin just niissä työhaasteluissa silloin ihan ensimmäisen aikaan myöhemmistä. Olin sitten niissä hankkeissa ja olin koodarihommissa ja sitten multa tultiin kysymään, että
sä oot Jani niin fiksu äijä, että voit sä tulla vetää, no suunnilleen näillä sanoilla se sama visionääri tuli puhumaan, että voit sä tulla vetää tuon yhden kurssin, kun meillä ei ole siihen opettajaa. Ja mä olin silleen, että okei, no mä en ole opettaja, mutta voin mä nyt kokeilla. Niin kävin sit vetää sen ja se oli mun mielestä ihan jees, se oli ihan hauskaa ja huomasin, että mä tykkään opettaa ja nautin tästä. Ja tein sit sitä siinä vähän niinku sivutoimisena vähän aikaa ja mä tajusin sit jossain vaiheessa siinä, että mulla oli niinku 3 hattua, että mä olin niinku 2 tuntia päivästä mä olin koodari ja sitten mä olin projektipäällikkö ja sitten mä olin opettaja ja sitten mä olin silleen, että hitto, että on vaikeeta, että mä voin tehdä näin montaa työtä yhtä aikaa. Sitten mä kävin sanoa esimiehelle, että hei, mä voin tehdä näitä kaikki, voinko mä valita vaan yhden? Ja sitten se oli silleen, että okei, saat valita minkä vaan. Sitten se laittoi niinku 3 paperia pöydälle, että minkä sä otat. Ja sitten mä olin silleen, että no just oli puhetta siitä, kun Janus oli just aloittanut tätä koulutusta, silloin olisiko vuosi ollut mennyt, se oli ehkä 2009. Niin, joo, jotain tämmöistä. Ja oli silleen, me oltiin Januksen kanssa puhuttu siitä ja sitten oli muidenkin kanssa puhuttu siitä, että tähän tarvitsisi niinku toisen tyypin tähän esport-koulutukseen, että se on Janus yksin periaatteessa vastaa siitä. Oli siihen, että voinko mä ottaa sen, että onko siihen niinku joku jo tiedossa vai voisinko mä niinku hypätä siihen kehittää sitä. Ja sitten oli silleen, että joo, ei muuta kuin. Ja siitä se sitten oikeastaan lähti, että päädyin sitten siihen Januksen viereen istumaan toimistoon. 5 vuotta siinä istuttu. Siisti. Kyllä, ja tässä on just se, että siinä vaiheessa, kun ei ole vielä niitä opiskelijoita ja siinä vaiheessa, kun tehtiin sitä koulutusohjelmaa, niin siinähän on niin paljon aikaa niin kehittää, ideoida tai tällaista. Mutta sitten yhtäkkiä, kun on 2-3 ryhmää sisällä, ne opetukset pyörii, kaikki tutoroinnit pyörii, kaikki tämmöiset, niin siihen perushommaan menee niin paljon aikaa ja energiaa, että sitten se kehityshomma niinku vähän niinku jää. Sen takia pitäisi olla aina joku, joka kehittää tai miettii tai kello on energiaa ja aikaa niinku miettiä. Ainakin tämä on niinku mun näkemys. Sitä, vaikka joku tietää sitä enemmän, niin nimenomaan sitä isompaa kuvaa. Joo, ja sitten nimenomaan nyt kun varsinkin siis korkeakouluthan elää vähän semmoista ruuvin kiristyselämää koko ajan, että rahoitus on vaikeampaa saada ja näin. Meidän pitäisi tavallaan koko ajan tehdä enemmän tulosta. Kyllä. Opettajan työkin on, mitä mäkin olen ollut vain 5 vuotta, niin on kyllä niin kuin vaatimukset kasvaa periaatteessa koko ajan. Pitäisi tehdä niin kuin vähemmällä enemmän. Semmoinen uuden tekeminen ja ideoiminen on se vaikeaa. Kyllä se vaatii enemmän porukkaa. Että ei se. Toi kuulostaa myös, että ihan ymmärrettävästikin, että niin on kovempia tulosvaatimuksia ja muuta, että siinä on sellaista niin kuin ei nyt yritysmaailman meininkiä, mutta niin kuin kuitenkin taloudelliset realiteetit luomassa sitä isoa linjaa ja helposti varmaan se, niin kuin sen suhteen ei nyt sokeudu, mutta siis pakko niitä operatiivisia, ne on kuitenkin, ne tulee nopeammin vastaan, että siinä saa olla varmasti kyllä myös oma visionääri, että pystyy katsomaan sinne pidemmälle ja kehittämään. Kyllä. No siis meidän työhän voi niin kuin näyttäytyä silleen herkästi opiskelijalle tai ulkopuoliselle se näyttää siltä, että me kävellään muutaman kerran viikossa sinne luokkaan ja höpistää siellä 90 minuuttia ja lähdetään kotiin. Mutta siis tähän työhön kuuluu niin paljon kaikkea muuta, siis niinku, totta kai opintojaksojen kehittämistä ja luentojen vetämistä ja tehtävien arviointia, mutta sitten myös niinku kaikkea opiskelijoiden ohjausta ja tuutorointia ja sitten on kaikkia näitä startup-ohinoita, niin kuin teilläkin on ollut vähän historiaa ja niiden tukemista ja coachaamista. Ja on opinnäytetyöohjaukset ja on työharjoitteluohjaukset ja niinku, ja kaikki muu tämmönen, nämä on vielä tämmöisiä ns. Sanotaanko perustehtäviä. Se on vielä sitä perustehtäviä. Sitten tulee semmoinen kaikki muuta sälää tulee aina välillä siihen. Sitten on sitä niinku hanketyötä, sitten on niinku kumppaneiden kanssa verkostoituminen ja sitten niinku yhteistyöprojektien kehittäminen ja eteenpäin viemistä. Niinku tää on hirveän paljon on kaikkea. Mikä on hyvä siis sinänsä, että työ on moninaista, että se ei niin kuin aina ole huono juttu, että työtehtävät on niin kuin monipuolisia. Sehän on ihan hyvä, että on monipuolista työtehtävää ja useasti on vielä semmoinen, että nyt mulla on vaan tuo jäljellä, niin tehdään vaan tuo. Että aika monesti se on niin kuin valintaa, että mitä sitten niin kuin saa valita vähän, että no tehdään nyt eka tuo ja sitten tuo ja mikä niin kuin sitten sitä voi vähän sen fiiliksen perusteella myöskin valita. Ja varsinaisia virkatyöaikojahan meillä ei ole, mutta kyllä me nyt täällä silloin ollaan, kun meillä opetukset on, että 8-4 se periaatteessa NS on, mutta joskus tulee tehty illallakin sitten töitä tai sille on ihan hyvä, että ei ole täysin niin kuin aikaa ja paikkaa sidottua myöskään se
se työ. Se on varmasti tällaisen niinku asiantuntijatyön, tai ainakin mä oon ymmärtänyt, niin se on myös se hyvä puoli, että siinä on tällainen niinku soljuvuus, kunhan se ei ole aina sitten, että se on niinku todella pitkää päivää. Niin, ja vapaus ja vastuu silleen niin kuin kulkee yleensä aika hyvin tässä niin kuin käsi kädessä tässäkin työssä, niin kuin monessa muussakin työssä varmasti, että homma kun hoituu, niin ei ole mikään semmoista isoveli valvoo politiikkaa, että kuka täällä nyt oli tai missä se kuka oli tai mistä tämä tapahtui tai tapahtuiko mitään vai niin. Se luo niin kuin luottoa myöskin sitten niin kuin molemmin puolista sitten, että se on ihan ainakin yksi näitä mun mielestä tämän, niin kuin, tämän niin kuin työn etuja. Ja siis mehän ollaan niinku, Kampkihan on tosi pieni korkeakoulu, että ollaan varmaan niinku, ei olla ihan Suomen pienin, mutta siellä niinku kolme häntä päällä kuitenkin. Mun mielestä me oltiin pieni, mutta nyt joku, sit tuli jotain suhteellista kasvua. Me on kiritty kyllä, joo. On tullut lisää, mutta tämä pienuus on niinku valjastettu täällä kyllä niinku silleen hyvin, että ollaan tosi yhteisöllinen ja tavallaan niinku meilläkin on Januksen kanssa asiantuntijoina tosi paljon vapautta tehdä asioita niin kuin me halutaan tehdä ja kehittää niin kuin me halutaan kehittää. Et ei tarvitse mennä semmoisten komiteoiden läpi, tiedätkö, käydä perustelemassa kaikkea, vaan aika niin kuin silleen flätti hierarkia, että voi mennä rehtorille sanomaan. Niin. Joo, ja ei tehdä Matti tämmöistä. Ja niin kuin opiskelijana huomasi kans, että niin kuin mekin pystyttiin silloin kun me alettiin NDICea pyörittää, niin sit niinku, en mä usko, että jossain tosi isossa ammattikorkeakoulussa yhtä helposti, niinku, tai no ei nyt helppoa ollut, mutta sille niinku se ei olisi yhtä mahdollista niinku, saada noin paljon tukea startuppina, että sit niinku, koulu mahdollistaa toimintatiloja ja tukee niinku, laitteistossa ja kaikessa ja tosi niinku, oikeasti lyhyessä ajassa loppujen lopulta, vaikka silleen niinku, silloin se tuntui silleen, että miksi asiat ei etene, mutta sitten sit niinku loppujen lopulta kun miettii, niin se oli tyyliin niinku vuoden sisällä kaikki niinku kuitenkin liikkui tosi nopeasti mietittynä siihen, että ei meilläkään mitään rahoitusta ollut tai mitään eikä ollut mitään oikeaa hanketta vähän niinku mistä vaan se oli kaikki vähän silleen, että miten me voitais nyt niinku miten me voitais niinku saada jostain resursseja. Niin. Mut se oli, siinä kyllä huomasi, että kampki on pieni. Joo, siis, positiivisella. Kyllä siis semmoinen niinku jouhevuus tietyissä asioissa se, että niinku asiat toimii nopeasti, pystytään olemaan vähän niinku ketterä. Just se osittain, että ollaan niinku pieni. Niin kyllä se auttaa. Ja isoissa korkeakouluissa on vielä niinku tyyli, jos miettii, niin mä luulen, että siellä on resurssit niinku vielä tiukemmilla. Niillä on vielä enemmän. En mä tiedä mikä on suhdanne niinku opiskelijoita ja opettajan välillä sille, että kuinka monta opiskelijaa periaatteessa yksi opettaja ohjaa. Mutta voisin kuvitella, että isommissa paikoissa onhan niillä enemmän opettajia, mutta onko niillä suhteessa myös niin paljon enemmän niitä opiskelijoita, että se voi olla sen takia vaikeampi saada se kontakti siihen opettajaan. Ja siitä tulee vähän semmoinen, varmaan voi tulla opiskelijalle semmoinen fiilis, että häntä ei ole niin yksilöity, että hän on vaan niin sitä massaa. Mutta mehän pyritään siihen, että jokainen opiskelija on niin yksilö ja otetaan niin huomioon. Niin mustakin tuntuu niin tutor-opettajana, eli meillähän on aina omat ryhmät, joita me ohjataan. Ja musta tuntuu, että omien ryhmien opiskelijat, mä tunnen niin yksilönä kaikki. Että mä tiedän mitä vahvuuksia ja heikkouksia heillä on ja tavallaan, että miten mä voin heitä ohjata. Ja se on myös hieno nähdä, miten opiskelijat kasvaa. Vaikka se tuntuu opiskelijalle se 3,5 vuotta tuntuu pitkältä ajalta, ja se niin kuin, tuntuu, että se kestää ikuisuuden ja näin. Mutta sitten taas opettajalle musta tuntuu, että se on niin silmänräpäys, ne lähtee täältä pois. Mutta sitten kiva kuitenkin nähdä, mitä kaikkea ne oppii ja kasvaa siinä aikana. Niin ja mitä kaikkea ne saa aikaa. Tosi hienoja juttuja on saanut meidän opiskelijat aikaa. Se on ihan mahtavaa. Meidät on siunattu sillä, että meillä on ollut tosi hyviä opiskelijoita. Kyllä. Kiitos. Mut silloin on mennyt siinä valintaprosessissa joku oikein, jos on hyviä opiskelijoita myös niin siinä mielessä. Että no siis me nyt aika minimaalisesti päästään vaikuttaa siihen, että ketkä ne vaan osaa hakeutua sitten. Niin, no se on ihan totta. Ja nyt itse asiassa vielä minimaalisemmin nyt, mutta jossain vaiheessa. Niin nämä kokeethan päivittyy koko ajan ja valintakoeasiat, se on sitä byrokratiaa, mutta tällä hetkellä me ei pystytä itse valita periaatteessa meidän opiskelijoita. Joo. Onko sulla vai
Otanko mä täytyy? Sä saat ottaa koppia seuraavasta. No mä ajattelin mennä vähän syvällisempään aiheeseen, että nyt kun e-urheilu on kuitenkin, sen liiketalous on tunnetusti ehkä haastavassa tilanteessa, niin koetteko te, että sitä aihetta on sitten niin kuin, tai näiden aiheen parissa, niin sitä on vaikea opettaa, tai koetteko, että teillä on niin kuin jonkun sortin vastuu siinä, että luodaan niitä niin kuin tulevaisuuden toimijoita, jotka jotenkin toimii oikein tai edistää sitä asiaa niin kuin parempaan suuntaan? Joo, toi on hyvä kysymys. Mä oon miettinyt tätä asiaa vähän siltä kannalta, että kun meillä on niin kuin esimerkiksi, puhutaan jostain hyvin pitkään kestäneestä koulutuksesta, vaikka sairaanhoitajakoulutus, mitä on ollut niin kuin satoja vuosia, niin sen koulutuksen tehtävähän on niin kuin tuottaa valmis ammattilainen sille alalle, ja niin kuin siellä on, niin kuin kaikki on jo keksitty ja tehty. Totta kai ala kehittyy ja pitää osata uutta, mutta se, että mikä on sairaanhoitaja, niin kaikki tietää, mikä on sairaanhoitaja. Niin, ja sille on joku varmaan jo oletus, että mikä se niin on. Mutta me ollaan niin uudessa tässä, että mikä on e-sport-ammattilainen, niin se on aika vaikea kysymys. Okei. Tähän on lähdetty vastaamaan sillä, että koulutushan niin kuin on rakennettu tämän liiketalouden koulutuksen päälle. Eli tässä on niin kuin ajatuksena semmoinen malli, että meiltä valmistuvat olisi liiketalouden ammattilaisia ja he pystyisivät sitten monipuolisiin tehtäviin. Ja sitten taas erikoistumisopinnoilla me pyritään vastaamaan siihen, että pystyisi vähän niin kuin sitä omaa mielenkiintoa syventämään niissä opinnoissa. Mä unohdin nyt tarkalleen sen alkuperäisen kysymyksen, mutta se toive, mikä niin kuin esimerkiksi mulla tämän koulutuksen suhteen on, ja se mitä meidän nämä opiskelijat tulee sitten tekemään, niin on just rakentaa tätä alaa. Eli etsimään sitten, eihän me voida tuottaa valmista, kun me ei itsekään välttämättä tiedetä, että mikä se valmis on. Että niin kuin opiskelijat sit jatkaa tätä rakentamista ja niin kuin tämän alan kehittämistä ja niin kuin löytää niitä malleja ja just niitä taitoja, mitä pitää osata ja kaikkea tätä. Tämä on tämmöinen laskenopettajan vastaus, että opiskelijat tekee työt mun puolesta, mutta niin kuin se on niin kuin mun mielestä se realismi siinä, että on vaikea sanoa meillä täältä Kainuun metsästä, että mikä se on. Mikä se ja on jos et sä tiedä, niin et sä niinku tiedä. et silloin pitää myös olla niinku, sellainen, no en mä tiedä, seikkailijan tai tutkimusmatkailijan myös niinku mentaliteetti, että niin, että mä näen, että meillä ehkä on siinä se vastuu totta kai, että siis jos me tuotettaisiin täältä ihan surkeita opiskelijoita, niin eihän kukaan sitten haluaisi täältä ketään ottaa töihin tai muuta. Me on onneksi nähty, että tyypit, jotka meiltä valmistuu, on ollut fiksuja ja nohevia ja ne on päässyt hyviin duuneihin ja alallekin töihin, että se ei ole vaan sitä, että on menty sitten Prisman kassalle, ei mitään pahaa Prisman kassoja vastaan, mutta se, että kun kuitenkin kyseessä on niin erikoistunut tutkinto, niin se totta kai kaikki toivoo, että pääsee oikeasti tekemään sitä, mitä on opiskellutkin. Niin, ja sun on niinku helppo ehkä myös, kun on noin niinku spesifi, niin sitten on myös ehkä helppo löytää sellainen yhteys, että onkohan jatkanut siitä johonkin, versus että jos olisi tosi joku laaja-alainen juttu ja sitten jatkaisi siitä niinku johonkin sinne suuntaan, niin se olisi ehkä vähän niinku eri homma, tai että niin, se on ehkä helpompi varmentaa myös jossain määrin, että mitä hän on sitten niinku myöhemmin tekee tai muuta. Mutta, Joo, kyllä ehdottomasti. Ja kyllä mä, niin kuin sanoin, niin musta tuntuu, että niinku kaikki tutkinnot ei ole ihan samanlaisia, että osalla on vähän erilainen tarkoitus, ja mä näen, että meidän tarkoitus on tavallaan tämän alan kehittäminen ja eteenpäin vieminen, että vasta tässä niinku ollaan ihan alkukuopissa. Eihän tämä alakaan vielä ole vielä tavallaan määritellyt itseään, että se elää ja pomppii koko ajan ja välillä on rahaa enempi ja vähempi ja tulee rahoittajia. Kuka maksaa? Kuka maksaa ja mitkä ne mallit on ja miten siitä saadaan niin kuin sustainable, mitä se on. Kestävää, kannattavaa. Niin, tämmöisiä isoja kysymyksiä. Ja kouluttaminen olisi helppoa, jos meillä olisi kaikki valmiina. niin, voisi vetää vaan laput silmillä. Niin.
että jos mietitään vaikka jotain, jos musta on tullut vaikka matematiikan opettaja, niin sehän on niin maailman helpoin homma, kun matematiikka on keksitty jo 2000 vuotta sitten. Karkeasti mä voin opettaa miten lasketaan. mutta tehdään vähän semmoista alaa, mitä ei ole vielä keksitty, niin se on jännittävää. Erittäin hyvä vastaus. Kyllä. Siihen voisi lisätä tuohon, että kysyt, onko vaikea opettaa. No semmoisia asioita, mitkä on jo tapahtunut ja mitkä on, niin kuin Jani tuossa vähän sivuskin, niin eihän niitä ole vaikea opettaa. Helppo kertoa, mitä on ollut ja mitä on tapahtunut. Ja ehkä enemmänkin se, että me tutkitaan opiskelijoiden kanssa myöskin sitä, että mitä alalla tapahtuu ja mitä mahdollisuuksia siellä on. Ja ehkä meillä opettajina ja ohjaajina on myöskin sitä vastuuta tässä, että niin kuin me voitaisiin mahdollistaa niitä tiettyjä asioita, mitä opiskelijat haluaa kokeilla ja haluaa tehdä ja tällaista, että, niin kuin, että toimia niin kuin kouluna, eihän me voi kaikkea mahdollistaa, mutta tiettyjä asioita, tietyt kokemukset, mitkä ei tule uudelleen. Jokainen kokemus on erilainen ja e-sportsista monesti puhutaankin tämmöisenä kokemusperäisenä niin kuin tuotteena esimerkiksi. Niin tapahtumissa käynti, tällaiset mahdollistaa, että opiskelijat pääsee sinne ainakin osa. Ollaan tehty opintomatkoja tällaisia, niin kuin, että nähdään mitä se oikeasti on siellä se homma. Ja tämän tyyppisiä niin kuin puhu elämyksistä, mutta siis niin kuin yleensäkin ottaen mahdollistaminen. Niin kuin vaikka se NDS-projekti, mikä oli aikaisemmin, niin oli mukava olla sitä, Jani oli aika isostikin siinä mukana niin kuin mahdollistamassa sitä, että kannattaa lähteä kokeilemaan ja sitten vähän niin kuin rohkaisee ja niitä opiskelijoita ja muuta, että hei, että niin kuin kokeilkaa, että ei tässä mitään, että jos te koette, että tämmöinen tarve voisi olla alalla, niin täyttäkää se tarve. Se onnistuu, se kestää X, tai ei onnistu, se kestää X määrä aikaa, tai se voi kestää lyhyemmän aikaa, se voi kestää pidemmän aikaa, mutta yleensä se harmittaa enemmän, jos ei kokeile tai ei tee. Kyllä. Että kannattaa rohkeasti yrittää. Ei se ole niin vaarallista, jos niin kuin välillä epäonnistuu. Samahan se on jossain tentissä tai missä tuolla tahansa, eikä me opettajatkaan olla tätä et ehkä tiennyt, mutta niin kuin täydellisiä ja ei tiedä kaikesta kaikkea, mutta niin kuin mekin tehdään virheitä, mutta me yritetään kaikkea uutta itsekin aina välillä ja joskus se onnistuu ja joskus se ei onnistu, mutta ainakin tuli kokeiltua ja voi todeta, että ei toiminut. Tai jes, kylläpä toimi hyvin, kylläpä oli hyvä idea. Asennekysymyksiä hän nojaa kovasti. Ja vielä tähän koulutukseen ja tähän alaan liittyen, niin mehän ollaan liiketalouden koulutus ja mitä me on puhuttu alan toimijoiden kanssa, niin kuin isojenkin yritysten kanssa on se, että mitä he tarvii tämmöiseltä koulutukselta, niin he tarvii ihmisiä, joilla on liiketalouden osaamista. Aivan varmasti. Niin kuin se perinteisesti miten tämä ala on kasvanut, niin sehän on ollut niin kuin harrastuspohjalta periaatteessa. Että on niin kuin päädytty alalle töihin ilman välttämättä mitään tukevaa koulutusta. Sä oot joku vanha pelaaja tai muuta just, niin. mitä näitä näkee. Siinähän ei sinänsä ole niinku mitään väärää, mutta sitten niinku, totta kai hommat tulee hoidettua tehokkaammin, kun oikeasti ymmärtää niinku liiketoiminnan perusteita ja taloudenpitoa ja muuta tämmöistä. Ja on niinku paljon ollut puhetta toimijoiden kanssa siitä, että niinku sellaiset tyypit, jotka oikeasti ymmärtää, miten business toimii ja vielä niinku ymmärtää, miten e-sport toimii, niin varmasti löytyy töitä. Ja sekin, että ne e-sports-yritykset on sanonut, että hehän voivat itse tämän e-urheilupuolen opettaa. Että eihän se ole ongelma, että senhän ne osaa. Että siis niinku, että mieluummin tulisi se osaaja. Kaikenlaisia osaajia tarvitaan ja just se, että se osaaja jostain toiselta alalta tulee siihen, mistä se ei vielä tiedä, niin siitä saa molemmat niinku oppii toisiltaan yleensä tällaisessa tilanteessa. Kyllä. Mutta joo, kyllä on on huomannut sen, että se on paljon kaivattu aspekti, että joku osaa liiketaloutta ja niinku liiketoimintaa yleisesti ja sitten myös niinku organisointia urheilussa, että sit se voi olla tosi monesti silleen, koska se on niinku musta tuntuu, että tosi moni noista niinku esimerkiksi eSport.orgista on lähtenyt siitä harrastetoiminnasta, niin sitten se on myös, vaikka joku olisi niinku päivätöissään niinku tosi niinku tekisi vaikka jotakin business-hommaa tai jotain niinku käy niinku oikeassa töissä toisin sanoen, niin sitten silti se ei jotenkin tuu sieltä sinne eSport.orgaan, koska se on vaan semmoinen harrastus, niin sitten se vähän niinku saattaa jäädä se struktuuri siitä pois. Niin se on mun mielestä hyvä, että tulee semmoisia ihmisiä,
kentälle, jotka oikeasti osaa sitä ja pystyy myös saamaan ne niin kuin kannattavammaksi ne organisaatiot, niin sitten se on kaikille paljon hauskempaa, kun oikeasti niin kuin pyörii ja ei tarvitse silleen miettiä hikoilla, että miten me selvitään ensi viikkoon asti. Mut silleen niitä perusriskejä niin. silleen, ja osaa niinku laskee alvit ja muut, tämmöisiä niinku perusjuttuja. Et tuu tämmöisiä amatööritason kämmejä sitten, kun lähtee sitä ensimmäistä yritystä pyörittämään. Semmoiset jutut pitäisi olla hanskassa. Mä voisin pamauttaa sitten seuraavan kysymyksen. Tää nyt on ehkä vähän siitä mielestä, jos on kuuntelemassa tai katsomassa semmoisia ihmisiä, joita kiinnostaa tai miettii, että mitä e-sportsin opiskelu tarkoittaa, mitkä voisi olla hyödyt opiskelijoille, niin mitä aiheen opiskelu on ja mitä se tarjoaa opiskelijalle? Toi olisi niin hyvä, jos te itse vastaisitte tuohon, koska mä aina tykkään näissä silleen, että opiskelija itse vastaa. Voidaan me yrittää. Niin. Me voidaan lisätä sitten omaa näkökulmaa. Kyllä mä näen sitä silleen, voitko vielä toistaa se kysymyksen? Luetaan suoraan täältä, että mitä aiheen opiskelu on ja mitä se tarjoaa opiskelijalle? No siis kyllä mä sanoisin, että opiskelu on meillä sitä, että niin kuin käydään e-sport-alaa läpi, opitaan ne niin kuin perus tämmöiset alan mallit ja periaatteet. Eri sidosryhmät, mitä siellä toimii niin. siellä alalla ja miten ne linkittyy toisiinsa ja miten se ala yleisesti niin kuin toimii. Eli tämä on tätä niin kuin perustietoa, sitten totta kai liiketalouden perustietoa, siellä on laskentaa ja siellä on johtamista ja muuta. Ja sitten vähän kun päästään pidemmälle, niin päästään sitten niin kuin tekemään projekteja. Eli ihan käytännössä kokeilemaan ja opiskelemaan niitä asioita. Et eihän me, niin kuin, mun mielestä meidän pitäisi niin kuin minimoida se aika, mikä me ollaan tuolla luokassa ja mieluummin maksimoidaan se, mitä me oikeasti tehdään asioita. Niin kuin esimerkiksi vaikka tässä nyt. Tää on niin kuin tämmöistä ei niin luokassa istumista, vaan tää on oikeasti vähän tämmöistä uutta ja jännää. Eli siis kannustetaan opiskelijoita kokeilemaan niitä omia juttuja ja me opinnollistetaan niitä. Eli paljon pystyy suorittamaan opintoja omilla projekteilla, omilla hankkeilla, omilla kokeiluilla tämmöisillä. Ja yritetään ruokkia paljon tätä. Eli sitä mä niinku toivoisin, että jos niinku kiinnostaa kokeilla käytännössä, niin sitten kannattaa tulla tänne. Jos haluaa vaan istua 3,5 vuotta luokassa, niin tai 5 vuotta. Tai 5 vuotta. No, tai jos tykkää istua luokassa, niin kyllä mä niinku ehkä saan silti kannustettua. Sit mä pidän sen henkilökohtaisena haasteena, että miten mä niinku saan tämän tyypin tästä niinku levittää siipensä ja yrittää jotain jännittävää. Kyllä. Ja just tämä e-urheiluopiskelu on just niinku mahdollisimman käytännönläheiseksi ollaan pyritty tietenkin tuomaan tai haluttaisiin, että se olisi mahdollisimman käytännönläheistä. Ja koska me ollaan ammattikorkeakoulu, niin me tarkoitus onkin niinku applied sciences, eli niinku tuoda se tieto sinne niinku käytäntöön enemmän kuin nämä perinteiset tiedekorkeakoulut, niinku yliopistot esimerkiksi. Niin tekemällä mieluummin, mutta onhan siis tietysti koulutussisällöissähän, mitä meillä on, niin kuin Jani mainitsi tuossa niiden perusliiketoiminnan niin kuin kurssien lisäksi, niin e-urheilun niissä kursseilla, niin meillä on valmennuksen kursseja, tapahtuman järjestämisen kursseja, sitten siellä on niin kuin, ihan peruskurssi, missä lähdetään niin kuin ihan siitä, että mitä tämä e-urheilu on, mitä ollaan vähän tänäänkin keskusteltu täällä. Sitten on enemmän se sidosryhmäkurssi, eli missä käydään läpi nämä eri sidosryhmät ja toimijat, ja sitten on semmoinen, no miten sen sanoisi, sitten on semmoinen ajankohtaiset aiheet tyyppinen kurssi, missä sitten käydään vähän läpi. No niitä käydään kyllä muillakin kursseilla läpi, mutta se on ehkä enemmänkin semmoinen täytekurssi, että hei, että keksitäisiin jotain kivaa tekemistä, katsotaan mitä täällä tapahtuu täällä e-sportsin maailmassa ja katsotaan löydetäänkö näihin niinku. Se luo ehkä vielä seuraavaa, ainakin mulle se näkyy niin, että sit se luo niinku seuraavan kerroksen siihen, että kun siinä on se alan merkitys tai joku niinku määrittely, sitten toki niinku sidosryhmät ja sitten vielä niinku, ehkä seuraavasta tulee sit se, että mitä niinku kaikkea siinä näiden, niinku, että ehkä siitä tulee niinku seuraava sellainen niinku rinkula siihen, mistä mennään ulospäin. Mulle se ehkä näyttäytyy niin, mutta Jani puhui siitä, että voi olla myös luokassa pitkään istuvia, niin eli
teoriasta kiinnostuneita. Niin minkälainen tämä e-urheilun niinku akateeminen maailma sitten on? Niinku, no tästä vähän jo puhuttiin urheilun niinku määrityksestä ja muuta, mutta niinku, osaatteko te sanoa mitään siitä, että minkälainen e-urheilun tieteellinen tai akateeminen maailma se on verrattuna lähes mihin tahansa se on hyvin suppea. Eli yleinen ongelma meillä on varsinkin kun opiskelijat kirjoittaa vaikka opinnäytetöitä on se, että mistä löytää niinku hyvää ajankohtaista e-urheilun lähdeaineistoa. Niin tarpeeksi spesifiä. Niin sitä löytyy yllättävän vähän, eli ala on vielä niin nuori. Ja kyllä sitä on alkanut tulee nyt enemmän ja enemmän, että niitä tutkimuksia löytyy ja artikkeleita löytyy ja julkaisuja, että kyllä se alkaa niin kuin olla silleen jo ihan terveellä pohjalla, että opiskelijat pystyy sitä aineistoa hyödyntämään. Mutta ainakin silloin niin kuin alkuvaiheessa se oli erittäin huonoa, me sanottiin silleen, että rinnastetaan urheiluun esimerkiksi, että sit me käytetään enemmän urheilulähteitä tai liiketalouden lähteitä, koska ei välttämättä ole olemassa. Ja niinhän se kuuluukin jossain määrin, mutta sitten steppikalaus. Nyt sitten tavallaan tässä vuosien varrella niin on monella yliopistolla ollut erilaisia tutkimushankkeita ja muuta, että on sitten sieltä aina pystynyt seuraamaan niitä tuloksia, mutta niin kuin, ei se vieläkään semmoista niin kuin ihan, että jos sulla on joku vähän semmoinen niche-aihe, mitä sä vaikka haluat selvittää tai kirjoittaa opinnäytetyötä tai muuta, niin kyllä se aika vaikea monesti on löytää sitä. Et ei tämä niinku akateemisesti hirveän kehittynyt ala ole. En tiedä, onko, mä hävitsen, että joskus Janus voisi kirjoittaa e-sportin tohtoriksi, mutta en tiedä, onko semmoisia vielä yhtään, että niinku väikkäreitä ja muuta. On niitä varmasti tehty, mutta ne ei välttämättä sitten niinku, ne aina vähän sivuaa e-sportsia. Kyllä. En muista suoraan väikkäriä, onko tehty. Voisin uskoa, että on tehty, mutta tutkimusartikkeleita, mitä nämä niinku tohtorikoulutettavat esimerkiksi tekee, kun he niinku tohtoreiksi niinku lukee, niin he joutuu kirjoittamaan niinku X määrän niinku artikkeleita siihen, niinku, mitkä sitten saattaa jossain määrin yhdistyä siinä väitöskirjassa tai ei, mutta niin ainakin tämmöisiä tutkimusartikkeleita on suomalaisista korkeakouluista nämä tohtorit tai tutkijat tai muut niinku kirjoittanut, että kyllä niinku artikkeleita on tehty ja niin kuin Jani sanoi, niin on suppea, se on ihan totta, on kehittyvä, kyllä. Ja kyllä varsinkin nyt kun niinku, tavallaan niinku, tämä meidän ikäpolvi on siinä tutkimusiässä niin sanotusti, niin sitä alkaa niinku, tavallaan, että sama ikäpolvi alkaa olla siellä yliopistopuolella siinä vaiheessa, että tekee tätä aineistoa ja niinku, kyllä se niinku, alkaa sieltä tulee pikkuhiljaa. Kyllä se kehittyy koko ajan. Mähän en ole siis mikään akateeminen ihminen, mä oon tämmöinen insinööri, mutta seuraan silti parhaani mukaan. Se on hyvä, monta hattua, niin kuin TF2. TF2, joo. Ja sitten just siihen vielä liittyen, että joo, kyllä joutuu paljon edelleen niin kuin soveltamaan, mutta se ei välttämättä ole huono. Eli siis niin kuin monella eri kurssillakin, mitä täällä on, niin e-urheiluhan on hyvin siitä, tai niin kuin mikä tahansa ala, ja e-urheilu kun on kasvaa ja uusi, niin näitä niin kuin perinteisiä liiketoiminnan malleja ja muuta tällaisia niin kuin muilta aloilta, niin niitähän voi niin kuin e-urheiluun soveltaa. Ja tällaista tarvittaisiin niin kuin lisää ja se olisi hyvä, että näitä olisikin tätä sovellustehtävää. Se on aika työlästä kyllä, että eihän se niin kuin, kaikki aina mene yksi yhteen ja pitää vähän säätää ja katsoa, että no miten tämä tässä näin, mutta siitä myös olisi, musta tuntuu paljon niin kuin opittavaa. Että se on hyvä, että muilta aloilta otetaan vaikka malleja ja niin kuin näitä erilaisia toimintatapoja ja sitten katsotaan, että miten ne käytännössä toimii tässä e-urheilun kontekstissa. Tavallaan musta ehkä harmillisesti mä oon ehkä huomannut sellaista, että on vähän niin kuin tää tutkimuspuoli ja muu on esportsissa vähän junnannut silleen paikalla, että tuntuu, että tehdään samoja asioita, mitä tehtiin jo vaikka 6 vuotta sitten. Niin, tutkitaan, kyllä. miten pelaajat rasittuu vaikka pelatessa tai muuta, että tuntuu, että niitä samoja tutkimuksia on tehty koko ajan. Totta kai se on hyvä, että niitä toistetaan ja löytyy sitä tukevaa aineistoa, mutta tavallaan, että ei siellä ole mitään semmoista hirveän uutta ja jännittävää tullut vastaan vähän aikaa. Niin, ehkä niinku tieteellisestä näkökulmasta niin se on aika silleen samanlaista yleensä, ne tutkimukset on aika samanlaisia, että nyt oli jotain, nyt kun Roundscaken kanssa tai on pyörinyt siellä niiden
hommissa, niin nyt tuli tämmönen niinku, että silmiin liittyvä joku, että ne seuraa niinku pelaajien silmiä. Että se oli mulle vähän niinku semmoinen uusi. No siis mä tein yhdessä hankkeessa jo silloin 2008. Okei, no niin, no joo. Siinä on just tää tavallaan, kun eri toimijat ja tiettäkö niin kuin yliopistot ja muut ympäri maailmaa, kun ne löytää tän e-sportsin vähän niin kuin aina eri aikaa. Niin, kyllä. Sitten ne lähtee tätä tekemään silleen, niillä ei välttämättä ole tietoa, että mitä muualla on tehty, niin sitten siellä lähdetään tekemään näitä ihan samoja tutkimuksia. Ehkä ne on ne helpot tai silleen, että se voi olla. se on jotenkin, ja siinä on myös jotain niinku sellaista konkreettista, että se on eri, että jos, no okei, kyllä sä voit niinku ainakin teoriassa benchmarkkaa jotain liikeideoita tai muita, mutta sitten niinku tossa voi ainakin helposti ehkä saada jotain konkreettista, ja se voi tehdä silleen. Siitä dataa. Niin, koska niin, ehkä se on jotenkin sellaista. Mutta jos tässä olisi jotain katsenseurantatutkintaa tai muut tällaista tutkinut tätä, että onko tällaista jo tehty, niin olisi voinut vaikka löytää muuan Vattulan opinnäytetyön jostain, jossa tämmöistä asiaa on tehty. Eli siis, onko se, miltä vuodelta se oli? 2019? Niin on tehty ja on kehitetty ja on, mutta niin, no se, että sitähän voi tutkia monella eri tapaa. Ohjelmat kehittyy, kehitys kehittyy, miten tämä nyt menee tämä homma, että millä tavalla sitä sitten toinen oppilaitos tutkii, niin voi olla ihan erilaiset välineet, menetelmät tietyllä tapaa, mutta sitten myöskin ihan erilainen lähestymiskanta siihen koko aiheeseen, että miksi tätä tehdään. Mutta lähtökohtaisesti se on se siihen suorituskyvyn parantamiseen ja se yleensä ottaen liittyy tai sen tutkimiseen. Mikä kiinnostaa. Kyllä, koska puhutaan kilpaurheilusta ja siinä on tärkeää suorituskyky. Kyllä. Miten nyt kun ollaan puhuttu e-sportsin akateemisesta puolesta, tai uskotteko, että se vaikuttaa jollain tavalla, että e-sportsi Suomessa varsinkin on ehkä vähän huonossa jamassa tällä hetkellä rahallisesti, niin vaikeuttaako se opettamista jollain tavalla? No ei. Mä luulen, että se tavallaan se rahakysymys ja finanssikysymys niin ei välttämättä suoraan liity millään tavalla siihen, kuinka ihmiset on koulutettu tai muuta, vaan enemmän se on kyse siitä tämän alan tämänhetkisestä ehkä epäterveellisyydestä. Että ei ole tavallaan semmoista kestävää mallia, että se raha syntyisi ja se liikkuisi tällä alalla, vaan se tulee aina jostain ulkopuolelta ja se tulee sen ulkopuolisen toimijan niin sanotusta mielialasta riippuen, eli onko sitä rahaa tarjolla vai ei ja millä perustein. Suostuuko sitä ottamaan? Paljonhan on tämmöistä vähän epäeettistä rahaa liikkeellä, mitä ei moni toimija hyväksy, ota. Aika monella toimijalla voi olla silleen, että no, jos nyt vähän pistää silmät kiinni hetkeksi, niin voi saada aika paljon rahaa tuolta joltain toimijoilta. Niin voiko sillä pahalla rahalla tehdä paljon hyvää? Niin, ehkä ne ajattelee sen silleen. Mutta ongelmahan on just tää, että kun se raha tulee ulkopuolelta eikä se synny tällä alalla. Tavallaan esportsissahan ei oikein myydä mitään. Se on varsinkaan. Se on jonkun sortin kuitenkin viihde ja markkinointi. Niin. Olisi mahtavaa, jos mä oon miettinyt tätä, että jos vaikka Twitch rupeisi myymään siis jotain katselulippupaketteja näihin isoihin turnauksiin, niin se tekisi niitä tulovirtoja näille ja se pystyisi kehittämään tätä toimintaa ihan eri tavalla. Mutta kun me on totuttu siihen, että esports on ilmasta, se on paha. Niin. Ja siinäkin on paljon just se, että noisin jotenkin, mä uskon kanssa, että noin se varmaan jotenkin pitäisi mennä, että sitten ne rahavirrat yhdistyy ja tämän takia olisi näitä kumppanuussopimuksia, mistä nyt esimerkiksi Valve sitten päätti, että tämmöisiä ei saa enää olla. Et jos mä mietin jotain vaikka sitä, oliko se ESL:n kanssa vai minkä kanssa monella firmalla oli se sopimus, että heillä on se yhteinen tää revenue stream, eli se liikevaihto, mikä sieltä tulee, ja ne myy varmasti niitä katsojaoikeuksia ja tällaisia, mutta kun yksittäinen katsoja ei maksa mistään, niin mutta se toisi paljon, jos yksittäinen katsojakin maksaisi, vaikka totta kai sen pitää Twitchin kautta varmaan se maksaa tai jotain tämmöistä kautta, ja sitten se raha jakaantuu sitten varmaan niille kaikille joukkueille, mitä siellä on siellä, ja mikä se on, miten se sitten hinnoittelee ja tällainen. Nämä on vaikeita kysymyksiä, mutta jotenkin pitäisi saada
siltä tavalliselta katsojalta, niin kun niitä katsojia on ihan hirveästi, niin ei niitä tuntuisi, että tarvitsisi edes saada niin kovin paljon yksittäisesti, kun sille alalle saataisiin sitten jo niin sitä... Niin mä oon ihan samaa miettinyt, että se kuitenkin jos ollaan nyt niin jossain määrin niin nollatulolla, niin jossain määrin nollatulolla siitä lähetyksestä, jos ei nyt mietitään jotain markkinointia, niin kyllä se aika nopeasti niin kuin siitä saa niin kuin luultavasti köntään. Tai en mä tiedä, miten maksuhalukkuus menee, mutta niin, en tiedä kuinka paljon sitä olisi tutkittu tai uskallettu. Ei oikein uskallettu, mä väittäisin, että ei sitä oikein ole, kukaan ei ole uskaltanut vielä, että hei, että nyt ruvetaan niinku... Valvehan teki, oliko se Dotassa, mä en tiedä muistatteko, tiedättekö, mutta Dotassa oli jotain tämmöisiä Weaver-pässejä, oliko ne vaan jotain droppijuttuja, en muista. Mut siis siinäkin on se ikävä juttu, että sit monesti nämä pelitekijät tekee näitä. Valvehan tekee paljon näitä. Joo, niin tekee, se on totta. Joo. Mikä se on Big Ems juttu? Just se on se Weaver Pass. Niin. Sitten se menee sinne, siinä ei ole mitään, se ei mene... No periaatteessa mä luulen, että osa niistä sticker-rahoista ja tällaisista, mitä ne pelaajat saa, niin sehän tulee niinku Valven kautta. Eli Valvehan maksaa ne. Kyllä. Ja Valve sitten tietyllä tavalla saa ne myöskin, kun ihmiset katsoo, niin Valvehan saa niinku, ne ei ole suoraan ehkä sitä samaa rahaa, mutta mä en tiedä miten Valve allokoita, eikä sillä ole hirveästi väliäkään, mutta Valve tavallaan saa sitä rahaa niiltä katsojilta, kun ne sit sen antaa, katsoja saa ne arvoisineet, skinit, tällaiset, Valve saa rahat ja jolloin Valve pystyy myös antaa sitä rahaa myös vähän niin kuin eteenpäin. Eli nehän menee lähtökohtaisesti, sticker-rahat menee ymmärtääkseni pelaajille. Niin. Nehän ei mene myöskään niin kuin edes organisaatioille, vaan se riippuu tietysti sitten taas, mennään seuraavaan kerrokseen, joka on sitten taas organisaatio ja pelaajan väliset sopimukset, että ottaako se organisaatio sieltä jonkun siivun sitten näistä pelaajien sticker-rahoista vai ei. Mutta ja alan ongelmana just se, että tästä ei saa kestävää tai siis kannattavaa on myöskin se, että musta tuntuu, että pelaajien palkat on edelleen ihan niin kuin suhteutettuna siihen tasoon, millä me mennään niin kuin liikevaihdollisesti e-urheilussa, niin ihan järkyttävän niin kuin korkeat. Niin kuin inflaatio ihan mielettömiä summia saa. Eli heidän oletukset siitä, että mitä pitäisi saada, heidän pitäisi saada, ja sitten onko siinä, että joukkueelta, että hei, meidän pakko pitää tämä iso pelaaja brändi. Mun mielestä se ei ole pelaajan vika jotenkin, että hän ymmärtää arvonsa. Mun mielestä se on sen alan ja sen niinku, tänne koko niinku, se, että joku on joskus päättynyt, että maksetaan tästä äijästä 1 miljoona, että saadaan se varmasti ja sitten se niinku näkyy siinä, että siellä niinku isolla tasolla sitten yhtäkkiä pelaajat maksaakin niinku ihan älyttömästi. Mä luulen, että ne vois tehdä sitä vaikka halvemmallakin tai ois voinut, mutta eihän nyt kukaan enää halua sitä, niinku, että kun haluaisi niinku palkkaansa lähteä suoranaisesti niinku alentamaakaan, eihän se niinku toisaalta tietysti niinkään toimi. Mutta ja sit jos löysä rahaa on niinku mahdollistanut sen myös, että sulle annetaan se miltsi ulkopuolelta, niin sit sä haluat ostaa sen jonkun simplen sinne. Ja siinä on vähän se, että tavallaan se koko ajan keskittyy sinne huippukaartiin se raha. Et siellä on niinku ne parhaat pelaajat, ne on joka turnauksessa ne samat tiimit siellä mylvii siellä top 4:ssa. Et se koko ajan tavallaan siitä karsiutuu sitten niitä, joilla se talous tavallaan pettää. Sieltä alkaa murenee se pohja. Niin. Sitten siellä alkaa olla niitä kannattavia yrityksiä enää tosi vähän. Ja eSportsin varmaan isoin kriisi on just se, että kun ei ole mitään semmoista ruohonjuuripohjaa, mikä tukisi tätä koko liiketoimintaa, niin jos mietitään vaikka jotain jääkiekkoja tai jalkapalloa tai niin kyllä. Ja siellä niin kuin muksut menee pelaa sinne ja vanhemmat maksaa harrastuksesta ja sitten niillä on pelejä ja muuta ja siellä myydään lippuja ja siellä on niinku sitä rahaa ja nakkimakkaraa ja kahvia ja se liiketoiminta elää siellä jo siellä ihan niinku pikkutasolla. Ja se on myös niinku jo isompi juttu, että se ei ole vaan se liiketoiminta, mutta sit siinä, jos siinä on ne niinku perhejäsenet ja kaikki mukana. Ja mutta ei eSportsissa ole sitä. Ei ole mitään paikallista joukkuetta, mitä voisi mennä katsoa. Ei ole mitään Kainuun kynäripapaa. Oispa semmoinen voi ehkä olla vielä. Ei ole mitään semmoista. Siinä ei ole semmoista kulttuurillista tapahtumaa, että mennään johonkin paikkaan, katsotaan siellä eSportsia ja ostetaan yksi hodari siitä. Niitä sellaista ei ole vielä. Ei sanotaan näin. Ei välttämättä tulekaan. Ja uskalletaanko niitä edes niinku, en mä tiedä kuinka paljon puhuttiin niistä, että erilaisissa viewer passista muista millä saada katsojalta rahaa, niin en mä tiedä niinku, kuinka paljon on uskallettu tai edes mietitty, että mitä me voitaisiin tarjota muun kuin sen vaikka jonkun
katselukokemuksen lisäksi, että niinku mitä kaikkea voisi edes tarjota mukana, koska kyllä niinku, mä haluaisin sanoa, että niinku taivas on vaan rajana siinä, että mitä kaikkea voidaan tarjota. Niin, kyllä. Mä tiedän, kuinka paljon sitä on edes niinku mietitty, koska ei edes koiteta. Kyllä. Niin. Niin tossa ehkä nyt kun miettii sitä kulttuuripuolta ja semmoista, niin musta tuntuu, että se on nyt Suomessa varsinkin lähtenyt kehittyä e-sportissa sillä että nyt on niinku alettu keskittyä enemmän siihen junnujen tai niinku viime vuosina, että siihen keskitytään oikeasti, että on jotain kerhoja ja tämmöistä. Niin tämmöisen akatemiatoimintaa niin, myöskin. Mutta nyt se on niinku, tärkeänä kysymyksenä on se, että miten niistä tekee semmoisia, että ne niinku on edes self-sustainable, että ne ei ole vaan silleen pelkkää rahan menetystä, Niin just näin. koska sittenhän ne ei tule pysymään myöskään niinku pitkään ajan. Ja se on niinku ehkä tällä hetkellä se iso fokus, että miten saa ne silleen kannattaviksi, ja jos ne tulee kannattaviksi, niin sitten myös se vähän niinku aktivoituu ehkä jollain tasolla se, että helpompi järjestää vaikka watchparteja ja tämmöisiä, kun on joku niinku pelikerhoyhteisö, mihin jengi tulee harjoittelemaan pelaamista, niin sitten on silleen, että hei, nyt on iso matsi, niin mennäänkö katsoa ja tälleen, niin sitä kautta mä näen, että se voisi niinku aktivoitua vähän enemmän ja sitten voisi saada niinku enemmän myös rahaa virtaan, mutta Kyllä, ehkä ei vielä olla niin valmiita maksaa vanhempien puolestakaan välttämättä. Niin ei välttämättä. Ja kyllähän tämmöistä niinku pelikulttuuria ja kulttuurin luomista, niin tämmöistä voi tehdä kuka vaan ja tämmöistä niinku, paikallisestikin, niin ollaan täällä Kajaanin perukoilla, mutta kyllä täällä voisi joku vaan ehdottaisi varmaan jollekin paikalliselle pubinpitäjälle, että hei, on tulossa tuommoista kynäriä tohon ja tohon aikaa, että olisiko mitään, että sitä näytettäisiin täällä ja se voi sitten mainostaa tuon porukkaan, niin tullaan porukalla katsomaan ja se on siinä samalla myyntiä ja sitten siellä näkyy jotain CS ja tällaista. Että luulen, että moni voisi lähteä tämmöiseen mukaan. Ei kaikki. Siellä on se tyyppi, joka on silleen, että esports ei ole mitään urheilua, ei tää näytä mitään semmoista. Että on törmännyt tämmöiseenkin. Että niinku, ei olla ihan se ajan hermolla tai sillä, niinku, että menetetään suoranaisesti niinku se myynti sit sillä, että täällä näkyy aina vaan se jalkapallo nelostivari, mitä kukaan ei tule katsomaan. Urheilu voisikin tulla joku katsomaan, mutta siis tällaista niinku aktivointia tarvittaisiin. Niinku monissa eri paikkunnilla voi olla. Monilla paikkunnilla muuten on sitä myöskin, että on niinku aktiivisempia semmoisia tyyppejä, jotka sitten niinku järjestää näitä tai toimii niinku näiden muiden, esimerkiksi vaikka tämmöisen niinku pubinpitäjän kanssa, joka sitten niinku näyttää sitä peliä. Niin, hyvä. Ja totta kai me niinku mietitään tätä, yritetään sorvata tätä perinteistä mallia. Perinteistä urheilumallia e-sportsia, mutta se on ihan väärä malli. Kyllä, Ehkä siihen pitää kehittää joku ihan erilainen systeemi, mitä me ei vielä tiedetä. Joku, otetaan referenssi jostain kansallisbaletista tai... Ei sitä voi tietää, että mikä se lopullinen toimiva malli on, mutta niin kyllä se varmaan lopulta löytää sen. Että tässä on näitä alkukokeiluseikkailuvaiheita kaiken näköisen rahan parissa, mutta varmasti tulee monta kuplaa ja ylä- ja alamäkeä alalle, mutta kyllä se varmaan joskus sitten, kun me ollaan 80-vuotiaita, Joskus on löytänyt. joku uoma löytyy, missä se toimii. Sitten saadaan ne Kajaanin kynäripapat sitten Stagelle 80-veenä. Joo. Se on kova. Eikö Kajaanissa, ettekö te järjestänyt tai Vuokatissa joskus noita jotain CS-turnauksia? Niinku... Se oli juuri se Nordic Esports. Niin joo, Nordic. On ollut, mutta eikö siellä ollut ihan niinku hyvät price poolit? Oli. Joo. Missä päästään tähän sitä, että sitä rahaa oli sitten silloin jostain niinku just silleen, että sitä oli saatu. Se oli sitä pöhinä aikaa. Niin, oli paljon rahaa laittaa ja kyllä laitettiin. Ja kyllä niinku Kajaanin ammattikorkeakoululle hintalappu niistä oli kyllä isosti miinusmerkkinen niistä tapahtumista, että ei ne voitolle päässeet, mutta siinäkin kokeiltiin taas jotain. Kyllä ja tässäkin oli se, että tää on niinku taas tämmöistä rahaa myöskin, mitä sitten ei siis niinku oikein voi tai saa jättää käyttämättä. Kyllä näitä projektirahoituksia. Niin projektirahoitukset on laskettu niin, että ne kaikki rahat käytetään, niin sitten ne käytetään. Ja e-urheilu oli hyvä tapa ilmeisesti käyttää nämä kaikki rahat silleen, niin kuin, että sai helposti menemään. Ei sitä tarvitse laittaa, kun siis sehän on tavallaan se price pooli useasti, mikä siinä on, mikä houkuttaa ne joukkueet, mutta se on myöskin se loputon kaivo, mihin sitä voi työntää kyllä ihan niin paljon joku. Ja mikä sitä on? Mikä siinä on se, että just niin kuin, että jos se price pooli kasvaa, niin mikä se oikeasti returni sille? Niin, nimenomaan. Et kyllä niin kuin silloin mä luulen, että kun siitä tulee kuitenkin sellaisia hyötyjä, mitkä ei ole sitten niin semmoisia materialistisia, että siitä tulee sitä, niin kuin, että Kankki tulee tunnetuksi tämmöisenä e-urheilutoimijana ja muuta, että on siinä sitä, että saa sillä rahalla semmoista.
kuitenkin. Ja niin kuin mäkin olen ilahtunut siitä, että me on niin kuin nykyään kuitenkin, että no Suomen e-urheiluskeneihän on ihan säälittävän pieni, että niin kuin tähän huoneeseen mahtuisi kaikki toimijat Suomesta. Mutta, meillä on iso neukkari. Mutta se, että Niin sekin. me niin kuin tunnetaan niitä ja me jutellaan niiden kanssa ja suunnitellaan ja tehdään asioita yhdessä, että niin kuin me on päästy kuitenkin sille tasolle. Niin ja siinä vaikka se olisi pieni samalla tavalla kuin Kampki, niin ainakin on niin ne linkitykset, niin sehän on tärkeä. Ja ei se määrä, vaan se laatu. Kyllä. Se on juurikin näin. Meidän aikataulusta, niin pitäisikö me ottaa joku yksi nopea tiukka ja lähteä sitten lounaalle? No se kuulosti ihan hyvältä. Mulla oli yksi, me koitettiin kysyä somessa ja muualla, niin, että jos jollain jotain kysyttävää, niin mä sain yhden aika niin tärkeän kysymyksen. Tää nyt liittyy vähän historiaan myös niin Jaakun kanssa, mutta mikä on niin sun Mac-tilaus? Tää on perinteinen. Kyllä, tää on ajankohtainen, koska McDonald's aukeaa kohta tänne Kajaaniinkin. Siitä ilmasta mainosta sitten käynyt Mäkkärille, mikä heittää mua kyllä yhtään. Mutta kyllä me lähdetään ihan perinteisellä Elmako-aterialla, se maustepussit ja kaikki tämmönen. Ja olisi siihen hyvä varmaan saada tuplajuusto kylkeen ja jos oikein nälkä on, niin vielä 4 nuggettia. Aika hyvä. Se on aika mäsäyttäjän setti. Mä myönnän, että joskus mennään pelkällä Elmako-aterialla, sekin joskus riittää. Sulla oli noin niinku extension possibility. On kyllä. Jani, mikä pölyä sieltä tarvitsee? Kyllä se yleensä on sitten se kanahampurilainen ja otan yleensä kyllä limpparin tilalle jonkun tuoren mehun, jos on saatavilla. Okei, sportti. Toi on kyllä sportti. Kanahamppari tuoren mehulla. Blasphemy. No ei vaan, ihan hyvä tilanne. Tai joku smoothie tai joku. En muista enää. Siitä on niin paljon aikaa. Siis ei pirtelö, vaan smoothie. Niin. Mä en muista mitä Mäkkärissä on, koska siis eihän täällä oo Mäkkäriä. Niin. Mutta kohta on ja kohta voimme verestää muistia. Se kaari löytyy. Siinä löytyy muuten. Mulle toi Hesen lista on kyllä niinku enemmän muistissa kuin mitä Mäkkärissä on yleensä. Mut siis, jos olisi Burger King, niin kyllä mä siellä kävisin. No niin. Kohta tapella. Ei tapella, kun mennään semmoinen broileripörköitä tuonne. Niin. Mutta kiitos oikein paljon, että tulitte meidän vieraaksi E-studioon. Kiitos. Oli helppoa, oli hauskaa ja en tiedä löydetäänkö me nyt minkälaisia burgereita tuolta koulun ruokalasta. Tää oli 3. jakso. Seuraava jakso mahdollisesti tulee Otto Takalan kanssa ja silloin myös meillä on jotain muutakin julkaistavaa. Juu, seuratkaa somessa ja kiitos tästä. Kiitos. Kiitos. Kiitos.